Huomio, täällä Lahti. Viimeiset tiedot. Ylimääräisten Tullin vartijaille palkkaedut. Tammikuun 31. päivänä suomalainen kansa kirjoittaa. Kun vuosi takaperin nousi kysymys tullivirka- ja palvelusmiesten palkkain korottamisesta ja tullihallitus asetti komitean asiaa varmistamaan, tuli mainittu komitea siihen tuloksen, että ylimääräisten palvelusmiesten palkkiot ovat vaihtelleet 70 ja 100 markan välillä kuukaudessa. Palveluskuukauden aikana olisi korotus paitsi Helsingissä, Viipurissa, Terijoella ja Pietarissa, missä vähimmillään palkan tulisi olla 125 markkaa, joka paitsi mainittu komitea ehdotti, että uutista lukea. No ja. Se on hyvä luku. Niin kuin aikaisemmin. Mikä kukkaslanta? Kukkaslanta. Reform. Turun siemenkauppa, Turku. Sanomia. Beleaften Buffet. Tehnyt epäsuotuisan vaikutuksen Italiassa. Neapelista tammikuun 30. päivänä virallinen Mattino julkaisee Rooman kirjeen, jossa muun muassa sanotaan. Voiko ottaa toisen oton? Jatka siitä vaan. Jossa sanotaan, että Deleaften puhe on parlamenttipiireissä tehnyt epäsuotuisan vaikutuksen. Italian hallitus valittaa Fofo-buffeen pitämistä. Ja mainospalstalta luemme, että Termogene Vanu on poistavaa ja tuskaa lievittävää vanua reumatismiin, leiniin, selän pakotukseen, Noungar-Gian, keuhkokatarin ja suorikatarin. Myydään apteekeissa ja rohdoskaupoissa. Hinta Suomen markoissa 1,50. Valmiita vaatteita, herran vaatetus. Tarpeita myy pukuja, päällystakkeja valmistaa edullisemmin Suomen teollisuuskauppa. Ja sitten kulttuuriuutisia. Kallelan näyttely Ritarihuoneessa on avoinna kello 11-3. Näyttely suljetaan 4. päivänä helmikuuta. Pääsy 1 markka. Ja tarjotaan myös kotia sairaalle ja toipumille Nikolain katu 13 puhelinnumerossa 2960. Ravintojärjestys lääkärin määräyksen mukaan kylpyä ja hierontaa. Nyt on lähetyksemme lopussa.